Hello kaikki! Mä haluaisin tänään puhua teille parisuhteista ja rakkaudesta. Tuli semmonen vahva tunne, että näistä pitää tulla tekemään video. Ja haluaisin taas vähän avata niin kuin oman elämän kautta, että mitä mä oon oivaltanut ja oppinut. Eli mitä mä oon oppinut, niin sen, että tuossa vajaa 2 vuotta sitten tuli tämmönen suurempi oivallus itselle, että yhtäkkiä tajusin vaan, että hetkonen, että se onni ei löydy ulkopuolelta, se ei löydy muista ihmisistä, se ei löydy uudesta parisuhteesta, se ei löydy mistään hienosta tittelistä. Ja sitten tajusin, että olen koko elämäni ollut läheisriippuvainen, eli mulla on aina pitänyt koko ajan olla joku. En ole pystynyt olla niin kuin oikeasti yksin, ei ole ollut hyvä olo olla yksin, niin tämmöinen oivallus tuli ja sitten tahalleen halusin olla yksin silloin, koska halusin niin kuin opetella. Ja se oli aluksi tosi vaikeaa, mutta sitten kun sen tietyn vaiheen yli pääsee, niin siis niin tajuttoman hyvä olo tulee kyllä. Sitten kun oivaltaa, että vau, mulla on hyvä olo ja mä oon ihan yksin. Se on ihan huikea oivallus. Niin siitä halusin vaan tulla kertoa, että itse ainakin on oppinut, että tosiaan, että kukaan toinen ei voi tehdä sua onnelliseksi. Se löytyy se onni meistä ihan kaikista meidän sisältä. Meissä on kaikissa rakkaus. Me ollaan kaikki rakkautta, vaikka me etsitään aina sitä rakkautta niin kuin muualta ja ulkopuolelta ja toisista ihmisistä. Melkeinpä niin kuin roikutaan toisissa ihmisissä, että halutaan rakkautta, tarvitaan sitä rakkautta, mutta ne ei tule ikinä, niistä voi tulla hetkellisesti jo hyvä olo, voit olla aika pilvissä hetken, mutta kyllä sieltä aina sitten tulee takas ja aika monesti kovaa maan pinnalle. Et ne ei ole ikinä, se onni ei ole niin kuin pitkäaikaista tällaisissa suhteissa. Eli sit vasta kun sä löydät sen niin kuin rakkauden ittees kohtaan, arvostuksen ittees kohtaan, löydät sen onnen susta, niin vasta sen jälkeen sä voit alkaa kokea semmosia niin kuin oikeasti lempeämpiä, sanotaanko, että lempeämpiä ja rakkaudellisempia suhteita. Mutta ennen sitä niin kauan sulle tavallaan tuodaan niitä oppiläksyjä. Itselle ainakin kävi just niin, että niin kauan tuotiin oppiläksyn perään. Nyt tää ihan naurattaa. Ei ole aina naurattanut. Mutta niin kauan sitä niinku toistetaan, kunnes joku kaunis päivä, toivon mukaan, sulla lamppu syttyy päässä. Sä oot, ahaa, vau, hetkonen. Tää ei ole nyt ihan, tää ei ole niinku normaalia niin sanotusti. Että pitäisi pystyä olla ihan yksin, pitäisi pystyä niinku olla omien ajatusten kanssa. Ja koen, että se olisi kaikilla meillä tässä elämän aikana niinku semmoinen aika yksi isoin oppiläksy, mitä ei kaikki kyllä valitettavasti tule tämän elämän aikana oppimaan. Ja ei se olekaan tarkoitettu niin, mutta haluan vaan tosiaan kertoa, että se on mahdollista. Ja vaikka tuntuisi siltä, että ei ole, niin kyllä se on. Ja sun koko elämä oikeasti voi muuttua. Ja vaikka tuntuisi siltä, että mikään ei muutu, niin kyllä muuttuu. Et siitä haluaisin myös muistuttaa, että älä ikinä luovuta. Ei kannata heittää lusikkaa nurkkaan, niin sanotusti. Just keep on going. Just do it. Nauti, elä. Anna itsellesi mahdollisuus. Tutustu ittees. Mieti, mitä sä haluut, mistä sä nautit, mistä sä tykkäät, mikä tekee sut onnelliseksi. Vasta sen jälkeen mä koen, ja niin mä oon ainakin tässä elämässä huomannut, että se menee, niin vasta sen jälkeen semmosia niin kuin sopivampia tyyppejäkin alkaa tulla sun luokse. Et niin kauan, kun sitä ei löydy, sä et löydä sitä itsestä sitä onnea, niin kauan sä et tuu ole kyllä onnellinen. Valitettavasti se on kyllä niin. Että se olisi niinku, tai se on siis haastavaa, mä tiedän. Se ei ole helppoa, mutta se on todellakin sen arvosta. Ja kannustan siihen lämpimästi, omakohtaisella kokemuksella. Ja on tosi kevyttä ja ihanaa, kun pääsee siihen pisteeseen, että on hyvä olla yksin. On niinku hyvä olla, sä oot onnellinen, vaikka sä oot yksin. Sulla ei ole kumppania, mutta sä oot onnellinen. Sä et tarvii mitään.
ei tarvii mitään ulkopuolista tekijää tai ihmistä tuomaan sitä hyvää oloa tai onnea sulle. Se on ihan huikea tila, kun se sinne pääsee. Että se on ainakin itsellä lisännyt ihan hirveästi niin kuin omaa hyvää fiilistä ja oloa, niin se on ollut ihan käsittämätön boosti. Niin siitä vaan halusin tulla puhumaan teille tänään. Ja tosiaan siihen voi mennä aikaa, että itsekin tosiaan niin 38 vuotta aina etin muualta ja ulkopuolelta ja toisista ihmisistä sitä niin kuin rakkautta, kunnes sitten lamppu välähti päässä. Et ei tämä menekään niin, ei tämä ole tarkoitus mennä niin. Se on aika upeeta, kun sen oivaltaa. Että ei mulla tänään muuta kuin tosiaan tällainen tärkeä viesti kaikille. Ja sitten aina tulee tässä lopussa mieleen, että oikeasti, että muistakaa, että kaikki on mahdollista. Uskokaa omiin unelmiin, kurkotelkaa tähtiä. Ei ole mitään rajoja. Antakaa vaan mennä, vaikka saattaa pelottaa, jännittää. Tehkää silti ja menkää silti kohti sellaisia asioita, mitä te oikeasti haluatte tehdä ja mikä tekee teidät onnelliseksi. Mutta tosiaan, niin nähdään taas. Ei mulla muuta tänään. Peace and love!